huomenta kaikille ja tervetuloa uuteen videoon tänne mun kanavalle. Tänään tää vlogi alkaa aika kivoista maisemista, koska mä oon tällä hetkellä Thaimaassa Chanburissa yhdessä Amazing Thainessin kanssa. Eli tää on siis pressimatka, joten Amazing Thainess on tarjonnut meille kaikki nämä aktiviteetit, hotellit ja sitten Turkish Airlines on tarjonnut meille lennot. Ja tosiaan syy miksi mä oon täällä reissussa on se, että Amazing Thainess kysyi multa ikuisuus sitten, jos mä haluaisin tehdä niiden kanssa tämmösen pressimatkan. Ja silloin mä suostuin siihen, mutta alkuperäinen idea ja toteutus ja aikataulu ja kaikki olisi ollut ihan eri. Niin mä luulin alunperin, että tämä reissu olisi ollut paljon myöhemmin keväällä, jotta se ei menisi niin lähekkäin mun muiden reissujen kanssa. Sitten alunperin mun piti saada ottaa tänne mukaan joku mun somekollega, mä pyysin Johannaa, mutta sitten siihenkin tuli muutoksia. Eli tällä hetkellä mä oon täällä yhdessä Savina Särkän, Sara Siepin ja yhden suomalaisen toimittajan kanssa. Ja sitten täällä on Virosta yksi toinen toimittaja, jonka lisäksi täällä on kaksi matkanjärjestäjää. Ja itse asiassa kun mä sain tietää, että nämä reissut menee tälleen tosi lähelle toisiaan, niin mä ehdotin heille, että he sais ilomielin vaihtaa mut johonkin toiseen somettajaan, joka mun mielestä ansaitsisi paljon enemmän pääsevänsä ulkomaille. Mutta ne ei halunnut vaihtaa mua, joten mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin tulla tänne nytten. Ja mulla ei ole todellakaan mikään tosi hyvä omatunto tästä, mutta mä en voi tällä hetkellä tehdä mitään muuta kuin yrittää nauttia tästä reissusta niin paljon kuin mahdollista. With this said, nyt mä aloitan tän vlogin ja tuun vähän näyttää teille tätä hotellia, missä me ollaan tällä hetkellä ja selittää vähän siitä, mitä me ollaan tehty ja mitä me tullaan tekemään jatkossa. Eli kello on nyt about 8 aamulla ja meillä starttaa nyt meidän toinen päivä täällä. Me tultiin eilen tänne Chanburiin ja checkattiin sisään tähän hotelliin, missä mä oon tällä hetkellä. Ja eilen me ei tehty kauheasti mitään muuta, kun käytiin syömässä lounasta. Sitten me käytiin markkinoilla ostamassa tavaroita meidän kokkikoulun varten, mikä meillä oli sit illalla. Ja sit muuten niin me ollaan vaan tutustuttu toisiimme. Mut mun täytyy kyllä myöntää, että mua jännitti aika paljon lähteä tänne reissuun, just koska mä en tuntenut ketään näistä aikaisemmin. Mut nyt kun mä oon ehtinyt jutella kaikkien kanssa, niin kaikki on oikeesti ihan sairaan mukavia. Ja just Sabina ja Sara on ehdottanut just, että ne voi ottaa mulle kuvia ja kaikki jos mä haluun, joten mulla on kyllä tosi hyvä fiilis olla täällä ja musta tuntuu, että stressistä tulee ihan sairaan kiva. Nyt mun täytyy mennä syömään aamupalaa ja sen jälkeen mä tuun pakkaamaan mun tavarat, jotta me päästään tsekkaan ulos täältä ja lähtee tekemään tämän päivän eka aktiviteettia. Siis vitsi, tän hotellin aamupala oli ihan sairaan hyvä. Päivä. Niin siis tän hotellin aamupala oli ihan sairaan hyvä ja nyt me ollaan menossa tekee tän päivän ensimmäistä aktiviteettia ja me ollaan itse asiassa menossa vesiputoukselle. Tää vesiputous on siis tämmöisessä paikassa kuin Namtok Filo luonnonpuistossa. Ja tänne kävellään nyt about puoli tuntia tuolta parkkikselta sinne vesiputoukselle. This chef of Pagoda. Siis ei tänne kyllä mun mielestä kävellyt puolta tuntia tänne vesiputoukselle. Jos mä nyt ymmärsin oikein, niin tässä on kaksi vesiputousta, mut nyt me oltais sen niinku päävesiputouksen kohdalla. Ja täällä on ihan sikakirkasta vettä ja kulma toi on kauhean kylmää, että jotain 20 asteista. Niin katsotaan, jos mä uskallan mennä tonne kahlaamaan. Mut täällä on ihan sikana kaloja. Ja te, jotka tunnette mut, tiedätte, että mä en oo mikään kauhea kalafani. Joten saa nähdä, jos senkään takia mä uskallan mennä. Siis kattokaa. Herran jumala. Eihän tänne voi astua ilman, että astuu kalan päälle. Ja täällä on ihan sairaan isojakin, kattokaa. Aa, nythän mä vasta tajusin. Ihmiset istuu tässä ja laittaa jalat tonne veteen, koska noi kalat tulee tohon syömään kuolleet ihohuokosia niinku jossain spa-hoidoissa. Aa, mä pelottaa, että noi kalat tulee mun päälle, kun mä menen tänne. Kato, nyt tähän tulee ihan sikana kaloja. Okei, tilanne on tää. Mä haluisin ihan sikana mennä tonne veteen,
Mutta mä pelkään kaloja ihan sairaasti ja nämä on niin isoja ja nämä kaikki vaan odottaa tässä, että mä laitan jalan tonne, että ne tulee syömään mun jalkaa. Niin oikeesti tää nyt ottaa vähän vastaan. Okei, okay, nyt mä vaan menen. The fish is also here too. Very good. Hei hauva! Hei! Sä oot niin sunonen! Vesiputouksen jälkeen, niin mä en edes muista mitä me tehtiin. Me ollaan istuttu autossa varmaan nyt yhteensä 2 tai 3 tuntia. Niin, me käytiin katsomassa mitä ne tekee tommosia mattoja. Ja mä kuvasin teille vähän siitä. Sitten me käytiin syömässä lounasta ja nytten me ollaan tultu satamaan, jossa me tullaan menee tollasella laivalla yhteen saareen, missä me tullaan yöpyy seuraava yö. Me tsekattiin just sisään tähän hotelliin ja tää vaikuttaa ihan superkivalta. Mä tulin tänne vessaan nopeasti vaihtaa tämän mun alaosan, koska me ollaan nyt menossa istuttamaan korallia, jos mä oon ymmärtänyt oikein. Kello on nyt 16.33 ja me ollaan oikeastaan suurin osa päivästä istuttu autossa, veneessä ja nyt äsken niin melkeästi ehkä puoli tuntia tullut tuolta satamasta tänne. Niin täällä on kyllä ihan sairaan tiukka aikataulu silleen, että me ollaan koko ajan jossain kulkuvälineissä, mutta samalla niin tää on kyllä tosi hienoa, että tehtiin nähdä niin lyhyessä ajassa tosi paljon juttuja. Mut nyt mennään katsoa toi seuraava aktiviteetti. First we take a coral from the sea. It's broken. She said we don't crack, nah. It's broken. มัน ลง ขอ หลุด มัน ก็ ตาย ลง มัน ไป ไม่ รอด ลุง อย่าง นี้ ใช่ ไหม เหี้ย ต้อง เป็น ตรง นี้ ตัว เสือ ไป ของ ลุง Wow, me tultiin just tänne meidän hotellille ja me saadaan kohta meidän huoneet. Ja siis mä en varmaan ikinä ollut näin hienossa hotellissa. Siis kattokaa, missä me tullaan syömään dinneriä tänään. Tää hiekka on ihan valkosta ja niin hienoa. Ja täällä on just auringonlasku. Wow. Your dinner tonight is very beautiful. Siis anteeksi, mitä täällä tapahtuu? Herttileija. Ja nyt mä huomaan, että mulla on tässä kookoski. Siis se huone, missä mä olin Santorinilla vuosi sitten, on edelleen ehkä hienoin hotellihuone, missä mä oon koskaan ollut. Mutta tää on nyt todella lähellä sitä tasoa. Siis kattokaa, miten iso tää mun huone on. Tässä kun tullaan ovesta sisään, niin tossa on joku tommonen keittiöpiste. Sitten tuolla on ihan sairaan iso makkari. TV, tässä on tämmönen oleskelunurkkaus ja katsokaa, tässä on hedelmiä, kookos, niin ihanaa ja täällä on vielä ihan sikaiso kylppäri. Siis mä rakastan tätä materiaalia, mistä on tehnyt nää seinät ja kaikki. Tää on vähän saman tyylinen kuin siellä Santorinilla. Oh my god, ja mä en edes näyttänyt parasta osaa teille. Nyt, hold your horses. Mä menisin pyörtyä, kun mä näin tän. Kattokaa. Mulla on oma uima-allas tässä mun terassilla. Ja tää on vielä ihan sairaan iso. Siis voiko oikeesti toivoa parempaa?
Iloisesti. Mut siis oikeesti mä en kestä tätä rantaa. Siis täällä on kaikki mitä ikinä vois toivoa. Me ollaan nyt tultu meidän ekaan snorklauspaikkaan. Milda! Milda on aika paras! Oikeesti mä haluaisin sut selostaa joka mun reissu. Käytiin ottaa vähän lindakaa. Vau, wow, kattokaa mikä täällä on! Okei, herran jumala.